666 palaa taas, sen viimeinen neulainen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas, sen viimeinen neulainen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas, sen viimeinen karveltaan katkeaa. Joulu, aatto viimein koitti, se kalenterin avauksella aloitettiin. Onnelliset kasvot katsoi niitä, luukku sisälsi, sieltä lattialle tippui murusuklaata. Voi ei, nyt se itkee. Anna sille jotain syömään. Ottaisitko palan piperkettä paloa? Suklaata! Joulukalenterin muotista päätellen siellä näyttäisi olleen joulu 666. 666 palaa taas, sen viimeinen neulainen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas, sen viimeinen neulainen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas. Se viimein karkeltaan katkeaa. Joulu, aatto viimein jatkui, puurot pohjaan paloi, sähkökatko keskeytti lumiukko-ohjelman. Pukki ilmoitti, että tämän joulun käynnit on peruttu työn seisauksen vuoksi. Voi ei, nyt se itkee. Anna sille jotain syötävän. Ottaisitko palan piperpeppapaloa? Suklaata! Muovikuusen kynttilä oli syttynyt tuleen ja levinnyt kaikkialle. Todellinen joulu 666. 666 palaa taas, sen viimeinen neulainen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas, sen viimeinen neulanen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas, sen viimeinen karteltaan katkeaa. Sen viimeinen neulanen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas. Sen viimeinen neulanen kiipahtaa. Joulu 666 palaa taas. Se viimein karreltaan katkeaa.